Oka pelataan Squashin SM-sarjaa. Mikkeli vastaa Senators. Paras viidestä. Leskinen syöttää ensimmäinen erä. Teitti vastaanottaa 0-0. Stroke. Vaihto. 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viis nolla. Kuus nolla. Vaihto 1-6. Pelataan letpallo. 1-6. Vaihto 7-1. Ali. 8-1 vasen. Ali. Vaihto. 2-8.
Vaihto 92. Väärin. 10-2. Eräpallo. Ali. Erä teitti 11-2, 90 sekuntia. Viistoista. Aika. Pelataan toinen erä. Teitti johtaa eri 1-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Ali. Syötövaihto. Tasan yksi. Kaksi yksi. Kolme yksi.
Ali. Syötövaihto. 2-3. Se on stroke. Tasan 3. Vasemmalta. Ali. 4-3 oikealta. Viis kolme. Letpallo. Kuus kolme. Letpallo. 6-3. Ali. Syötövaihto 4-6. Pelataan letpallo, mut jatkossa täytyy tehdä enemmän duunia sinne. 4-6. Thank you.
Syötövaihto 7-4. Syötövaihto 5-7. Ali. Syötövaihto 8-5. Ali. Vaihto 6-8. Mun mielestä oli oikee. Näytti ainakin tänne ihan puhtaalta pokausumalta vaan. Okei. Eli 6-8. Vaihto 9-6. Vaihto 7-9. Kahdeksan yhdeksän. Vaihto 10-8, eräpallo. Yli. Eräteitti 11-8. Teitti johtaa eri 2-0. 90 sekuntia.
15. Aika. Pelataan kolmas erä. Teitti johtaa eri 2-0 ja syöttää. 0-0. Vaihto 1-0. Ali. Vaihto tasan 1. Vaihto 2-1. Kolme yksi. Neljä yksi. Viisi yksi. Kuusi yksi. Ei lettiis. Syötö vaihto 2-6. Mun mielestä se on tökätty vaan sitä rystyllä ja siinä Erno ei ollut tiellä. Totta, olen täysin samaa mieltä. Kolme kuus. Yes, let. 3-6. Syötövaihto 7-3. Ali. Vaihto 4-7.
5-7. Ali. 6-7. Ali. Tasan 7. Syötä vaihto 8-7. Syötövaihto tasan 8. Yhdeksän 8. Yli 10-8 eräottelupallo. Yli. Eräteitti 11-8 ja ottelu 3-0.